Moikka! Jos te olette niin kuin useimmat pariskunnat, jotka on yrittänyt ratkaista heidän erimielisyyksiä riitelemällä, pitämällä mykkäkoulua, kritisoimalla toista, huutamalla tai vetäytymällä kokonaan siitä tilanteesta, niin olette todennäköisesti jo huomannut, että ne asiat on mennyt enemmänkin solmuun kuin ratkennut. Kun te haluatte oikeasti selvittää teidän erimielisyyksiä, niin niiden erimielisyyksien ratkaisemiseksi sä ja sun kumppani tarvitte rakentavan tavan käsitellä niitä riitaa aiheuttavia asioita ja tilanteita. Tärkeätähän ei ole se, kuka on oikeassa tai kuka on väärässä, vaan se, miten te niistä asioista keskustelette ja miten te toisianne kuuntelette. Jos te puhutte vaan siitä omasta näkökulmastanne käsin toiselle, ettekä kuuntele sitä, mitä toisella on oikeasti sanottavana ja mitä toinen siitä asiasta oikeasti ajattelee, ettekä ole valmiita ymmärtämään sen kumppanin näkökulmaa, niin se riita ei todennäköisesti ratkea. Kuunnelkaa avoimesti toistenne toiveita, tarpeita ja ajatuksia. Näin te alatte yhdessä etsimään ratkaisuja siihen teidän haastavaan tilanteeseen. Mä tiedän, että rakentavasti keskustelu kumppanin kanssa voi joskus olla tosi vaikeaa. Helposti ne omat tunteet lyö yli ja me lähdetään tulkitsemaan väärin sitä, mitä se kumppani meille haluaa sanoa. Monet parit tuleekin terapiaan just sen takia, että ne haluaa löytää uusia tapoja ja uusia keinoja ratkaista riitoja ja ratkaista niitä rakentavammin.